Miska tässä junnuvaliokunnasta, moi! Tänään tehdään John peruspyöräytystä, eli tämmöisellä yhdellä kädellä John pyörittelyä, jossa sitten kun kehittyy vähän taitavammaksi, niin sitä pystyy tekemään niin kuin nopeasti. Ja tämä näyttää aika siistiltä. Tässä on itse asiassa tärkeää tämän taidon opettelemisessa se, että erottaa nämä John päät toisistaan. Laitetaan tämmöinen kauden tuote, eli tämmöinen kasvomaski tänne merkiksi tänne John päähän. Kotona voi laittaa ihan mitä vaan teippiä, tai sitten jos muistaa, mikä se John toinen pää on, niin sekin piisaa vallan mainiosti. Mutta tärkeää olisi tietää, että missä tämä toinen pää menee. Ja otetaan silleen siitä kiinni, että toi pää, missä on toi maski, se on meidän pikkurillin puolella. Tällä vissiin näin. Ja nyt toi pää, missä se maski on, lähtee nousemaan ylös. Ja sitten se menee tuonne toiselle puolelle alas, nousee sieltä ylös ja menee taas toiselle puolelle alas. Ja tälleen näin ikään kuin jotain kanoottia tässä soudettaisiin, niin tälleen tämä menee. Ja sitten kun tämä menee hyvin, niin vähitellen voi alkaa nopeuttaa sitä liikettä. Ja voila! Tässä on meidän John peruspyöräyttely. Sitten kun kehittyy paremmaksi, niin tätä voi vaihtaa vaikka toiseen käteen. Näin. Vaihdella käsien välillä ja pyöräytellä tässä sitten kuten tykkää. Ei muuta kuin pyöräyttelyintoa.